Onkin mihin poika terve. Nyt mä teen vielä yhden redstone säellysvideon tähän perään. Se ei oo mikään pitkä, ihan nopeasti tehdään. Tuo Bad Pickers. Mä pelasin sitä äsken. Tehdään sitä näin. No. Nyt. Tää on sitten ihan pikainen video. Tai mä en tiedä. Kyllä tää varmaan menee vähän yli. Mutta ihan sama. Nyt me tehdään siihen, niinku mä sanoin äskeisessä video kakkosessa, että mä teen siihen sellaisen jumaraiteen. Nyt mä teen sen. Mä teen siihen sellaisen junaraiteen siihen. Se kuskaa ne kaikki viljat, mitkä tulee siihen. Niin se kuskaa ne kaikki niinku pois sitten. Se juna ja sitten se ravaa sinne niinku sitä väliä. Niinku ting. Näin sille ja sitä rataa. Niin nyt mä teen pikaisesti sen. No mulla ei nyt mitään asiaa. Mä ihan vaan huvikseen teen tän videon. Mutta kun mä haluaisin tehdä, mutta kun tää mun kone on niin perkeleen hidas. Sori jos kiroilen. Anteeksi jos sanoin rumasti. YouTube 3 oliko se on. Ja sitten tiedoksi vaan, että mä en oo niinku huono kirjoittaja. Mä laitoin ihan tahalteen tuo YouTubessa tuossa mapin nimessä. Mä laitoin se ihan tahalteen väärin. Pääsee O ja U. Että mä en oo mikään idiootti tosiaan. Että mä oisin niin huono kirjoittaja. Mä laitoin sen vaan huvikseen. Niin näin. Nyt te voitte kaikki laittaa pois. Sitten ottakaa redstone tortseja. Sitten tuota junaraidetta. Pelkkää tuota kiinni. Sitten ottakaa tommonen arkullinen kaivos. Ja sitten te tarvitte vielä suppiloa. Suppilo ja arkku. Sitten kaivatte tonne. Sitten alas laitatte sinne tortsin. Sitten pois sieltä. Sitten laitatte junaraiteet. Tuohon iskettä suuspinnan. Tuohon suuspinnan. Tuohon suuspinnan. Sitten voitte niinku kuskata sitten tällä junaraiteella minne vaan haluatte. Mä nyt en kuskaa niin pitkälle tätä. Mä laitan sen arkun vaikka tohon. Mä en jaksa nyt niin vittiin. Sitten tätä voi jatkaa, niin kuin äsken sanoin. Niin tätä voi tehdä niin pitkälle kuin tämän haluaa. Sen pitää nousta ainakin 2 blokkia. Miksi jotain nousee ilman tää idiootti? Tuo on tuossa niin löski. Ette jaksa. Nyt se ravaa tuota väliä. No hei. Miten hei sitten ei? Tehdään näin sitten. No. Sen voi valita, haluaako tuon suppilovaunun vai arkkuvaunun. Saa itse.
tässä. Mä olinkin niin hyvä poika. Se on moro.